taitava tyttö. Oikein, tosi taitava tyttö. Istu. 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 Odota. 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 Tosi taitava. Odota. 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 Tosi hyvä. Vau. Odota. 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 Hyp, hyp. Ja, hyp. Vau! Vau, taitava. Tule. Tule, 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 tule. Vau! Ai, kun taitava tyttö. Odota. Odota tässä. Ota. Ota. Oo, hieno likka. Tule tässä. Ota. Ota. Vau! Tule, tule. Joo. Jaa, taitava tyttö. Hyppä. Vau! Tosi hieno tyttö. Tosi taitava olet. Hyvä. Hieno. Tosi hyvä olit. Vau. Upea.